No niin. Mä sitten ajattelin tehdä tämän jutun näin. Noin. Sinne meni. Kyllä polttelee, nyt kyllä polttelee. Huhhuh. Joo, mä ajattelin säästellä sen, mutta joo. Vaikka mä sanoin, että nyt polttelee, mutta huhhuh. Jaa. Joo. Huhhuh. Nyt on tunnelmat kohdallaan. Nyt polttelee. Mutta eiköhän tästä, mä yritän selvitä tästä poltteesta näihin kuvia tunnelmiin. Kyllä nyt polttelee.